Kaakon melontareitti johdattaa melojat mielenkiintoisen Kaakkois-Suomen vesistöreitin halki. Etelä-Saimaalla, Väliväylällä ja Kymijoella kulkevalta melontareitiltä löytyy sopivia osuuksia kaiken tasoisille melojille, ja veden äärellä sijaitsevia taukopaikkoja on tarjolla runsaasti. Paikalliset yrittäjät tarjoavat kanootinvuokrauspalveluja sekä melontakaluston kuljetuspalveluja. Reitille lähdetään Lappeenrannasta, jossa meloja hemmotellaan Saimaan upeimmilla järvimaisemilla. Väliväylän vesistöreitti on ollut merkittävä tukkipuiden uittoreitti Saimaalta Kymijoelle, jossa tänä päivänä pääsee melomaan kapeilla järvillä ja vehreillä jokialueilla sekä laskemaan vaikeustasoltaan helppoja koskia. Rutolan ylivientilaitoksella voi tutustua aikanaan teknisesti edistykselliseen tukkien uittojärjestelmään sekä oppia vesistöalueen mielenkiintoisesta historiasta. Matkan varrelle sijoittuu myös useita voimalaitoksia sekä patoja, joiden kuohuja kannattaa poiketa katsomaan. Kouvolan Käyrälammen rannalle saavuttaessa melojat pääsevät rentoutumaan Tykkimäen saunan löylyssä. Ja huvittelua voi halutessaan jatkaa vieressä sijaitsevassa legendaarisessa Tykkimäen huvipuistossa. Väliväylän osuus päättyy Kouvolan Kuusanlammelle, josta kanootit siirretään kuljetuspalvelulla Kymijoelle, ohi joen voimalaitosten Ankkapurhan laskupaikalle. Melontareitti jatkuu tasaisesti virtaavaa Kymijokea pitkin kohti upeaa Ahvion koskialuetta. Luonnontilaisia saaria kiertäen voi valita monenlaisia reittivaihtoehtoja, ja isoimmat kosket on mahdollista ohittaa maata pitkin kanootteja kantaen. Koskialueiden lisäksi Kymijoella melontareitin varrelle mahtuu myös erämaista luontoa ja rauhallisia maalaismaisemia. Harmaa haikaroita näkee lähes poikkeuksetta joka retkellä. Melontareitti päättyy idylliselle Strömforsin ruukkialueelle Loviisaan, josta löytyy erinomaisia ravintolapalveluja sekä paljon nähtävää ja koettavaa useammaksikin päiväksi. Tervetuloa melomaan Kaakon melontareitille!